Mitä sitä suotta kauppaa itse tekemällä paremmin. Tää on syöpälinna. Kohtaan kaljaa. Se on vanha polli, mä en oo muistanut poistaa sitä. Ei sitä pollista kannata välittää. Se on se lauantai-striimi. Mä en oo itse asiassa hyvä nyt, kun se tuli esille. Niin. Mun pitää tehdä meinaa se uusi pollikomento. Mahtavaa, kun pääsee nuistakin eroon tällä. Tosta ei pääse. Ai niin, mitä mä jään tohon turhaan venailemaan? Voi. Mene pois. Menisi kiusaa itses kokoisia. Noniin. Just kun olisi ollut viimeinen seinä, mihin mä olisin tarvinnut tota. Alku meni niin hyvin. Sitten ei vaan, se ei vaan mene. Mitenkään tän on joskus silloin junnuna päässyt läpi. Varmaan sitkeys. Suomalainen sisu. Miten mä onnistun tässä? Just kävin voteemassa Pokemonia lisää. Ohramallas herättää luottamusta. Äänestin Eurotrukkia uudestaan. Mikä siinä Eurotrukissa on niin jännää? Niinkö silleen ihan mielenkiinnosta kysyä, koska se voisi olla enemmänkin semmonenkin peli, että se voisi olla niinku trolli. Hetkinen, tästäkin linnasta pääsee suoraan tohon Seiskalinnaan. Tästä kummitustalosta. Muistaakseni tästä menee oikoreitti tonne. Tuo lärri on niin hanurista. Rasite, sitä on vaan kiva katsoa. Kai mä varmaan huomenna pelaan sitä Eurotrukkia. Ajellaan sitten rekkaa ja kerätään kolikoita. Ostetaan omaa rahtiauto. Hieno peli ja musakorneri. No se musakorneri on kyllä ihan joo. Semmonen peli, että rauhallista seurata sitä. Giveaway. Mikä ihme giveaway? Euroturkki on kyllä niin tylsä, ettei tosiikaan.
Arvos muubotilla joku onnekas. Mikä ihmeen kive vei? Mitä sinä status sekoilla siellä? Chattipuolella. Overlordin Steamkin. Miks mun pitää siihen tehdä tuo giveaway? Jos sulla on se ja sä haluat sen rollata jollekin. Eikö sun kannattis omassa striimissä se rollata? Ei sillä, etteikö mä vois sitä rollata, mutta tuntuu vaan jotenkin niin väärältä. Magic Botti kive ja start. Mitä vittua? Anna mulle tähti taivas, anna valo pimeä. Ilmanen koodi jaossa sano sitten striimissä. Mistä vitusta tuo Magic Botti nyt yhtäkkiä tuli pyörimään tänne? En kiusallenikaan raflet. Voi vitu status. Eikä tohon voi mitään muuta sanoa. Jos striimaaja itse ei halua raflettaa sitä, niin sitten statushan jakkaa, sitähän ei kiinnosta. Sehän jakkaa sen avaimen pois vaikka väkisi. Tulikukka voisi olla muuten siihen lärriin parempi. Sitten ei tarvitsisi olla lähellä sitä ollenkaan. Sais vaan ampua sitä. Mun tuurilla mä en osu siihen vaan. Joten unohdetaan se tulikukka ihan kokonaan. Anna mulle tunti turpaa, toinen torvi soittaa. Sun pitää sanoa painun vittuusta. En sano. Mä en aja ketään ulos striimistä, jos ei ihmiset itse halua välttämättä sitä omalla perseilyllään aiheuttaa. Ei ole tarpeeksi hyvä syy potki ketään ulos. Oh. Nyt jos menis silleen, että pääsis tästä, pääsis tästä, pääsis tänne. Nyt mulla on sieni. Nyt kun mä menin sen nuin sanomaan, niin ei oo kauaa. Aha! Hei,
Mulla on niin tympii tää bossi, että mä teen tosta tolle. Mä oon nyt saatana No, oliko se noin helppo? Mitä vittua? Ja ihan turhaa vittu vettiin savesteetin, nyt mua pidetään huijarina. Ja on sovita, että sitä ei kukaan nähnyt, kellä ei oo JPGtä. Kehtu, onneksi olkoon, voitit statuksen Rafflessa. Minun striimissä. Muut meni kattoo teatteria, niin otanpa siitä hyvästä rommia ja kolaa.